Rakas päiväkirja. 3 kuukautta nyt yrittäjyyttä takana. Ja mä en oikein edes osaa kuvailla, miltä se musta tuntuu. Se tuntuu niin hyvälle. Isoin asia tässä on ollut se valtava muutos, mikä minussa itsessä on tapahtunut. Ja mä en edes ymmärrä, miten se on mahdollista ja miten se on tapahtunut. Mutta se on vaan tapahtunut. Mä oon oivaltanut ihan käsittämättömän suuria asioita. Esimerkiksi isoimpana ehkä sellaisen, että mä oon elänyt koko elämäni hirveästi vähätellen ja pienentäen itteeni. Mulla on ollut semmosia tosi sinnikkäitä uskomuksia mun päässä, että esimerkiksi mä en olisi tarpeeksi hyvä tai fiksu tai älykäs, tai että mä esimerkiksi en pystyisi ikinä menestymään. En ikinä. Että mä oon vaan tämmönen. Höpön löpö oon vaan tämmönen. Mä oon just hyvä tällaisena. Ja arvatkaa mitä? Mä oon huomannut, että mä pystyn ihan mihin vaan mä vaan ikinä haluan ryhtyä. Jos mä sitä oikeasti haluan, jos se tuntuu oikealta, mä pystyn siihen. Ja siis sen oivaltaminen on ollut aivan niinku Mä oon ihan hyvä tällaisena. Joo, olen outo, olen aina ollut. Aikaisemmin mä oon hävennyt sitä tosi voimakkaasti. Mä oon ajatellut, että mitä kaikki ihmiset aattelee musta ja koittanut pidätellä sitä jotenkin ja peittää. Aivan turhaan. Mä oon mikä oon ja se on just hyvä minulle. Mä en oo kenenkään yläpuolella, mutta silti juuri näillä resursseilla, mitä mulla on, mä voin tehdä ihan mitä vaan. Mä voin jopa menestyä, jos mä haluan. Ja jos mä oon ahkera ja teen töitä sen eteen. Niin kuin aion tehdä. Tää on ollut ihan mahtava reissu tähän asti. Ei ole tosiaan aina ollut helppoa, mutta ei sen kuulukaan olla. Tavallaan kun selviää niistä haasteistakin, niin sekin tuntuu siltä, että jes. Ja monesti jos joku tuntuu alkuun tosi pahalle ja harmittaa ja näin, niin se jollain oudolla tavalla yhtäkkiä kääntyykin positiiviseksi. Että siitä olikin jotain hyötyä. Mä opin siitä tilanteesta ihan valtavan paljon. Ja mä en ikinä enää toista esimerkiksi samoja virheitä. No ehkä 2-3 kertaa varolta, mutta kumminkin. Kaikki on lopulta ollut tosi positiivista. Myös ne huonot päivät. Mä en aio enää ikinä pienentää itteeni. Mä oon opetellut vetää rajoja. Mä oon huomannut sen, että mä en oo vaan mikään tämmönen, ei minusta nyt. Minusta on. Mä oon tosi onnellinen tällä hetkellä. Ja mä niin toivon, että kaikki muutkin siellä, jotka on ollut samanlaisia kuin minä, että on vähätellyt ja pienentänyt, niin älkää tehkö niin. Ottakaa itsellenne takaisin se voima ja kaikki valta, niin teistä tulee paljon onnellisempia. Mä lupaan sen. Hei, ihanaa päivää kaikille. Nähdään taas. Moikka!